What? Hyvää uutta vuotta 2017! Toivottavasti mä editoin tuossa jotain räjähdyksiä. New year, new me. Eiks näin? Mä en koskaan ollut mitenkään kauhean motivoitunut ihminen. Oikein missään. Elämässä yleensäkään. Mut nyt mä oon motivoitunut tekemään vuodesta 2017 mun elämän parhaan vuoden. The best year of my life. Mä täytän tänä vuonna 18. Ja kyllä se meinaa muutakin kuin sitä, että mä oon joskus silloin tällöin ehkä huitasta jonkun alkoholijuoman kitaani. Paitsi eihän siis summerijuontajat tee mitään tollasta. Me ollaan täysin niinku pyhimyksiä, että palvokaa meitä. Mulla on oikeesti konkreettinen lista, että mitä mä haluan saavuttaa vuonna 2017. Ja jos mä saavutan ne asiat, niin siitä tulee mun elämäni paras vuosi. Eli tässä on mun bucket list vuodelle 2017. Mä haluan käydä musafestareilla, koska mä en oo ikin käynyt, tai siis olen kerran. Mut silloinkin mulla oli joku mediapassi ja näin, että mä en oo ollut siellä kaiken sen paskan seassa jossain teltassa. Mä haluaisin saada ajokortin ensi vuonna. Tää ei nyt oo sellainen niin prioriteetti, koska kyllä mä pärjään ilman sitä. Mut kun se nyt ois vaan siistii, niin kun, että jos mä oisin silleen, että joo, mä osaan ajaa autoa. Mun pitää oppia jotain uutta. Mä en vielä tiedä mitä se on. Toisaalta mä saisin tässä kaksi kertaa samoliskuun, jos mä opettelisin niinku ajamaan ja saisin ajokortin. Niin mä oppisin ajaa ja saisin sen ajokortin. Siinä on niinku kaksi kohtaa tästä paketlistiltä jo. Mä aion kirjoittaa lukiossa jonkun aineen, siis ylioppilaskirjoituksissa. Ja tavoitteena olisi myös päästä läpi, mutta se nyt on semmonen sitten, että jos mä oikein haluan niinku pröystäillä näiden mun tavoitteiden kanssa, niin sit koitetaan päästä läpikin. Mä ajattelin, että mä kirjoitan joko ussan tai enkun. Saa nähdä. Mä haluaisin matkustaa ulkomaille. Kyllä mä varmaan matkustankin vähintään kuin Ruotsin Risse, hei nyt, come on. Mut niinku, mä haluaisin käydä jossain sellaisessa maassa, missä mä en oo ennen ikinä käynyt. Ja mä haluaisin käydä myös ulkomailla ilman mun vanhempia. Tai niinku itse, vaikka kavereitten kanssa. Koska silloin mä olisin aikuinen nainen. Haluaisin käydä useammin kuin kerran ulkomailla. Mä haluan käydä edes yhdellä laulutunnilla. Mä en oo ikinä osannut laulaa, mut mä uskon siihen, että jokainen voi oppia jotenkin edes laulamaan. Ja ei sillä nyt oo niin väliä, että opiks mä laulamaan, mut kun mulla on aina ollut ihan kamala kynnys sille, että mä en uskalla mennä laulutunnille, koska sit se lauluopettajan tyyli silleen, että wow, sä oot oikeastaan aika paska. Mut mä haluan haastaa itteni ja käydä edes yhdellä laulutunnilla tänä vuonna. Mä haluan pyöräillä kesäyönä. Haluaisin rakastaa ja tulla rakastetuksi. Ja kyllä mä niinku rakastan tälläkin hetkellä ja olen rakastettu. Mut mä haluaisin, että se jatkuisi sinne vuodelle 2017 ja se rakkaus lisääntyisi. Rakastetaan kaikki toisiamme. Tässä oli mun bucket list vuodelle 2017. Mä palaan vuoden lopussa tähän, että onks mä saanut nämä asiat toteutettua. Laittakaa teidän tavoitteet tälle vuodelle tonne kommentteihin, niin mä voin lukea niitä sieltä ja motivoitua yhdessä teidän kanssa. Muistakaa tilata ja Summerin vlogikanava. Me nähdään ensi videossa. Moikka!